Onko tässä kaiken sähköautoilun pahan ja hyvän alku ja juuri? Vuoden 2012 Nissan Leaf. Tämä kyseinen mallisarja on maailman ensimmäinen sarjavalmistukseen asti päässyt täyssähköauto. Kaiken lisäksi tämä erinomaisesti kauppakassiksi tai lapsiperheen kakkosautoksi sopiva sähikäinen on ihan jäätävän edullinen, ainakin tämmöisillä kilometreillä ja näillä vuosimalleilla. Tähän saa kätensä jopa 4 000 eurolla, ja jos on valmis sijoittamaan jopa 7 000 euroa, niin silloin valinnanvaraa tulee jopa 8 auton verran, ainakin tämän hetken nettiauton tilastojen perusteella. Kättä ei siis tarvitse laittaa kovin syvälle taskuun, niin tämmöiseen pääsee kyllä käsiksi yksi jos toinen. Ja ajaminenhan tällä on edullista kuin mikä, koska tämä on hyvinkin pihiton sähkön käytön suhteen ja arvon alenemaakaan ei voi ihan hirveästi tapahtua, kun sitä arvoa ei lähtötilanteessakaan juurikaan ole. Tässä jaksossa käydään läpi, onko tämmöisestä yli 12-vuotiaasta sähköautosta enää miksikään muussa kuin verkon painoksi, minkä verran sähköstä kantamaa siis on jäljellä ja pystyykö näin iäkästä sähköautoa enää lataamaan juuri missään ilman, että on jotkut erikois-vipstaakit ja vempeleet mukana. Pari hyödyllistä vinkkiä tämän auton hankintaa miettiville. Kuin usein toi muuten jäätyy kiinni toi latausluukku talvella. Laitetaan keskipainoinen ja keskipituinen kuski tonne kuskin paikalle. Nämä on kyllä piilotettu todella tehokkaasti tänne verhoilun väliin. Täydelliseen makuasentoon. Miten tänne taakse mahtuu 2 aikuista ton turvaistuimen kanssa? Ruvetaanpa sitten lappaamaan tänne kaiken näköistä tavaraa sisään. Kaiken kaikkiaan tämmöiseen kököttämiseen ja kauppakasseiluun tää on erittäin näppärä. Tää Nissan Leaf tuli myyntiin Suomessa alun perin 2012. Silloin näitä myytiin vaivaiset 43 kappaletta. Tämä kyseinen yksilö on aito ja alkuperäinen Suomi-auto, joten tämä on lähes keräilyharvinaisuus. Viimeisen 12 vuoden aikana Nissan Leaf on tehnyt pitkäjänteistä työtä noustakseen yhdeksi Suomen suosituimmista uusista autoista. Ensi alkuun monta vuotta putkeen näitä myytiin muutamia kymmeneitä kappaleita vuodessa. 2018 rikottiin maaginen 100 kappaleen raja. Ja 2020 tämä nousi jo Suomen 100 myydyimmän uuden auton joukkoon. Siitäpä lähtikin sitten ihan uskomaton nousukiito. 2021, 2022, 2023 tätä myytiin 500–900 kappaletta vuodessa. Ja hei, vuonna 2022 tämä Nissan Leaf oli Suomen 17 eniten myyty uusi auto. On siis ollut todella suosittu. Tämän 2012 vuosimallin kanssa samanlaisia Nissan Leafejä tilojen puolesta on autot, jotka on valmistettu 2010–2017. Tämmöistä samanlaista ei uutena siis todellakaan enää saa. Koonsa puolesta tämä lukeutuu niin ikään samaan kokoluokkaan kuin esimerkiksi Volkswagen Golf, joten onkin tosi mielenkiintoista nähdä, että minkälaiset tilat tässä on ja kuinka käytännöllinen auto tämä oikeasti on. Varustetasoltaan tämä yksilö on ihan viimeistä huippuluokkaa. Täältä löytyy katolta tuolta takaa muun muassa aurinkopaneeli, joka tekee sähköä ainakin 12 voltin järjestelmää. Ei ajoakkuun, mutta toisaalta se on semmoinen ison kirjekuoren kokoinen, että eipä se hirveästi varmaan virtaa tonne ajoakkuun pystyisi tehdäkään. Täällä on ajettu noin 165 000 kilometriä, siis pelkästään sähköllä, ja tässä on alkuperäinen akku. Tämän auton mittariston mukaan akusta ei myöskään ole kulunut edes 20% täydestä varauksesta. Eli edelleen täällä pääsee oikein hyvin kulkemaan, vaikkei tässä toki mitään hirveän isoa akkua koskaan ole ollutkaan. Tämä on nimittäin se kaikista pikkuakkuisin versio, 24 kilowattituntia. Jos haluaisi tämmöisen käytettynä hommata, niin investoimalla vaan vaivaiset 7 000 euroa lisää. Tähän saisi vaihdettua jopa 40 kilowattituntisen akun. Silloin range saataisiin kasvatettua siitä nykyisestä toteuma tämmöisellä hyvällä kesäkelillä. Voi olla jopa 100 kilometriä, etenkin kun ei ajeta motaria. Niin voi nousta jopa 200 kilometriä sillä 40 kilowattituntisella akulla. Se, että kannattaako oikeasti 12 vuotta vanhaa autoa, jonka hinta on 5 000 euroa, sitten investoida 7 000 euroa uuteen akkuun, on ihan oma kysymys, mutta siihen mä en ota kantaa. Se on mahdollista. Toisaalta, jos tästä sattuisi hajoamaan akku, niin oikeasti se koko akku ei hajoa. Yksi hyvä puoli näissä vanhoissa Nissan Leafeissä onkin se, että koska takuut on rauennut jo aikaa sitten, niin tähän on syntynyt ihan relevantti ja oikeasti toimiva markkina, jossa korjataan näitä autojen akkuja. Eli yksittäisiä moduuleja tai kennoja voi fiksata, jolloin jos akkuun sattuu tulee joku niin ikään vähän isompi vika, niin todennäköisesti sen korjaaminen ei kuitenkaan maksa ihan hirveän paljon. Hyvä puoli tässä pikkuakkusessa on tietysti myös se, että tämän saa ladattua ihan milloin tahansa kotipistorasiasta yön yli täyteen. Kuka muka väitti, että sähköauton lataamisessa kestää siis ikuisuus? Tässä kyseisessä yksilössä on perus yksivaihe laturi, maksimissaan 3,6 kilowattia. Tästä on olemassa myös semmoisia versioita, jos voi olla 6 kilowattin laturi. Hyppää siis kyytiin ja katsotaan, että miten tämä auto oikeasti toimii arkikäytössä. Saatat yllättyä. Ja hei, tässä kohtaa olisi ihan mahtavaa, jos tilaisit tämän mun kanavan tosta alhaalta. Se merkitsisi mulle todella paljon. Laita ihmeessä myös kommenttia ja palautetta, minkälaisia testejä mun pitäisi tehdä tai minkälaisia autoja mun pitäisi testata. Mä teen näitä testejä ja arvioita nimenomaan teitä varten. Tän on tarkoitus auttaa ihan tavallista autoilijaa arkipäivän pohdinnoissa ja autohankinnoissa. Pari hyödyllistä vinkkiä tämän auton hankintaa miettiville. Tästä on olemassa semmosia maahantuotuja ei-Suomi-autoja, joista puuttuu
Pohjoismaiden talvipaketti, jolloin ei ole esimerkiksi akun lämmitystä. Helpoin tapa tunnistaa se, että onko tietyssä autoyksilössä akulämmitys ja se koko Nordic-talvipaketti on etsiä näitä etuvalon pesureita. Nimittäin jos nämä etuvalon pesurit löytyy, niin sen pitäisi olla aina merkki siitä, että on se Nordic-talvipaketti. Toisena käyttöön liittyvä vinkki. Täällähän Nissan on laittanut latausluukun tähän eteen. Kuin usein toi muuten jäätyy kiinni toi latausluukku talvella. Omistajan mukaan ei juurikaan jäädy kiinni, vaikka onkin tässä vähän ehkä riskaabelissa paikassa. Talvella kun käytätte autopesussa, niin kun tuutte siitä autopesusta himaan, niin avatkaa toi luukku heti. Silloin kuulemma voi jäätyä kiinni. Ja kun tän haluaa auki, niin tää on tehty helpoksi. Silloin kun tuut kotiin ja oot tietysti täällä kuskin paikalla, niin täältä mistä normaalistikin avataan bensatankin luukkuja ynnä muita, niin vivusta vetämällä vapauttaa ton luukku näppärästi auki. Täältä löytyy Type 1 liitin, jonka saa semmosia Type 2 julkilatauslaitteisiin, peruslataus-laitteisiin kiinni sopivalla piuhalla tai adapterilla. Sieltä tulee tosiaan se 3,6 kW tässä autossa. Ja sen lisäksi täällä on myös CHAdeMO pikalatausliitin. Tässä CHAdeMossa on hyviä ja huonoja puolia. Hyvä puoli on se, että tuolta tänne autoon saa jopa 50 kW vauhdilla virtaa sisään, jolloin tämän akku tulee täyteen noin puolessa tunnissa. Toinen hyvä puoli on se, että nämä CHAdeMot on tosi harvinaisia nykyään. Nissan Leafissä ja parissa muussa autossa taitaa näitä enää olla, jolloin julkisilla latauspisteillä ei välttämättä pitäisi olla ihan hirveitä ruuhkaa näille pikalatauspisteille. Toisaalta huono puoli on se, että EU ei valinnut tota standardia, jolloin niitä julkisia pikalatauslaitteita, mihin tuo CHAdeMO nykyään sopii, on aika vähän. Eli sitten se, että tietysti että näitä autoja ei ole hirveän paljon, ei lohduta siinä vaiheessa, jos se kylän ainut CHAdeMO pikalatauslaite on varattu just sillä hetkellä, kun se tarvitsit virtaa. Sitten vielä pienien kiroilujen saattelemana nauhan ulkopuolelta omistajan vinkki. Kun saatte sen latauksen valmiiksi, niin muistakaa laittaa käsin nämä pikkuluukut kiinni. Meinaa, jos runttaatte tämän kiinni niin kuin mä äsken tein, niin ottaa aika ikävästi kiinni noihin muovikansiin ja ne voi mennä rikki. Tää ei kyllä onneksi mennyt rikki, mutta varokaa tätä. Käydäänpä sitten itse asiaan. Laitetaan keskipainoinen ja keskipituinen kuski tonne kuskin paikalle ja katsotaan minkälaiset tilat muualle autoon jää. Ovi aukeaa muuten todella paljon. Tänne käy kyllä helposti sisään vaikka ja kuka. Penkissä on aika rajallisesti säätöjä. Menee täältä kahvasta aika jäykästi jo tän ikäisessä eteen ja taaksepäin. Mielenkiintoinen ratkaisu ainakin itselle. Tämmöisellä rullalla saa nostettua tätä penkkiä ylöspäin ja tietysti laskettua alaspäin. Selkänojan kallistus helposti tämmöisellä kahvalla. Ratista ei löydy ihan kauheasti säätöjä. Menee ylös ja alas syvyyssuunnassa. Ei saa säädettyä. Eli parempi katsoa, että löytyy semmonen ajoasento, jossa oikeastaan ratti tulee sopivasti. Mulle ainakin tulee. Ja turvavyötä pystyy säätämään täällä ylös ja alas. Eli kaiken kokoisille kyllä varmasti saa sopiva asento. Katsotaanpa sitten, mä laitan tän vielä meikäläisen omiin asentoihin ja lähdetään testailemaan. Noin. Iso plussa muuten Nissanille siitä, että tämä mittaristo on kaksiosainen. Täältä edestä näkee ajonopeuden ja muuta. Eli ei tule sitä ongelmaa kyllä missään tilanteessa, että tämä ratti tulisi eteen ja haluat tuosta mittaristosta katsoa jotain. Tämä muu mittaristo myös näkyy täältä läpi todella hyvin. Ratissa on myös aika mukavasti kaiken näköisiä säätömahdollisuuksia. Löytyy volyymet, puheohjaus, älkää kysykö miten se toimii. En kysynyt omistajaltakaan sitä. Vakionopeuden säätimet täältä. Lisäksi luonnollisesti tämän ikäisessä on viisarit täällä, mistä tehdään kaiken näköisiä perusjuttuja. No, sitten laitetaan kuskin taakse keskikokoinen matkustaja. Katsotaan miten tämä toimii aikuiselle täällä takana. Sisäänkäynti onnistuu ainakin oikein näppärästi. Tässäkin hyvän kokoinen oviaukko. Istumisasento on muuten todella ryhdikäs. Otetaan tuolta vähän niskatukea mukaan. Pää hipoo kattoo. Osuu suurin piirtein saman verran kattoon kuin tuossa Peugeot E3008 vuodelta 2024, mitä testailin vähän aikaisemmin. Jaloille on ihan kivasti tilaa. Tää kuskin penkki toki tuntuu olevan täällä aika matalalla, että varpaita tonne väliin ei työnnä. Mutta hei, reilusti yli nyrkin verran mahtuu tänne polvien väliin. On kyllä todella tilava tää takapenkki. Käsinojaa ei ole tähän laitettu. Semmoista luksusta ei pääse nauttimaan. Mutta sellainen, mikä ainakaan tässä videolla näkyykö täällä,
Takapenkillä on penkin lämmittimet, eli kyllä täällä kelpaa aikuistenkin matkata, ei mene takapuoli jäähän, vaikka olisi vähän talvipakkanenkin. Toki range voi olla, että häviää sitten lähestulkoon olemattomiin, mutta ainakin siinä kaupunkimatkalla, jos kuljettelet täällä kavereita vaikka harrastuksiin, niin on kiva. Ei palele peppu. Entäs sitten keskikokoisen kuskin kanssa perheen kauppakassina tai päiväkotiautona? Kokeillaan laittaa Isofix telakallinen turvaistuin tänne ja katsotaan onnistuuko. Isofix-kiinnikkeethän tässä autossa on molemmilla puolilla täällä takapenkillä. Toivotaan, että kuskin puoli toimii, koska se tekee elämästä aika paljon helpompaa. Nämä on kyllä piilotettu todella tehokkaasti tänne verhoilun väliin. Vaikka onkin jo tämmönen erittäin jaloon ikään ehtinyt auto, niin ollaanpa silti nätisti tämän kanssa ja katsotaan, että saadaan ne kiinni tonne niin, että ei tuhota auton verhoilua. Tää vaalea sisusta on kuitenkin tyylikäs ja näyttävä. Missähän se toinen puoli majailee. Nää on niin syvällä noi Isofixit tuolla, että niitä ei meinaa edes tunteet täältä. En olisi uskonut, että tässä on Isofixit ilman näitä merkkejä, mitkä tosta löytyy. Joo. Siellä se on nyt kiinni. Laitetaan vielä jalka tohon. Noin. Telakan ainakin sai kiinni. Mites sit on istuin? Painetaan istuinkin nyt vielä tonne. Toivotaan, että mahtuu. Noin. Oikein nätisti menee. Huomaa heti, että tännekin mahtuu nyrkki melkein väliin, niin mekanismia mahtuu käyttämään kyllä aivan heittämällä. Tämähän toimii siis perheautoksi erittäin hyvin. Sitten taas etupenkki sellaisia asetuksia, että sinne mahtuisi selkeästi meikäläistä isompikin kaveri. Ja nähdään, että miten takatilat aikuisille sopii sen jälkeen. Tälläkin puolella toi ovi aukeaa ihan törkeän paljon. En pysty olemaan kiinnittämättä huomiota siihen. Tänne on kyllä todella helppo tulla kyytiin. Miinuspuolella, että jos avaat ton oven noin kokonaan auki, niin eihän täältä kokeilla. Laitetaan turvavyö kiinni. Niin eihän mä turvavyön päälle melkein edes yllä tonne kahvaan. Mutta ehkä tää nyt on niitä ensimmäisen maailman ongelmia. Noniin, nyt täällä voisi olla vielä pikkasenkin pidempi kaveri. Tässäkään penkissä ei mitään valtavan suuria säätöjä. Itse asiassa tää on nyt niin takana kuin tää penkin voi saada. 2-metrisellä alkaa tulla varmaan jo jalkatilat vähän vastaan. Toki kyllä täällä ihan kivasti mahtuu heiluttelemaan. Pääntilaa on reilusti. Mutta joo, tää on nyt siis takatilat on niin pienellä kuin voi saada. Toki en mä nyt lähde tästä näppärästä kahvasta tätä penkkiä kaatamaan tänne täydelliseen makuasentoon. Paitsi hei, tässä autossa muuten jos haluaisit nukkua, niin aika mukavan nukkuma-asennon saa tälleen, kun tää etupenkin kaataa. Veikkaa, että toi kuskinpenkki menee yhtä lailla, mutta tietysti kun siellä on nyt toi turvaistuin, niin nukkuminen ei onnistuisi näin. Mutta kyllä, tässä nyt festareilla nukkuisi. No, ei testata noita takatiloja nyt kuitenkaan tommosessa nukkuma-asennossa, se olisi vähän epäreilua. No, tämmönen rento asento päälle ja sitten takapenkin pariin. No. Takajalkatilat on vedetty siis ihan minimiin. Tän pienemmäksi niitä ei tässä autossa saa, vaikka haluaisi. Miten se keskikokoinen aikuinen mahtuu tänne kyytiin sitten? Polvet vähän rapisee tuohon penkkiin tänne sisään astuessa, mutta oikein kivasti täällä istuu. On tosiaan ryhdikäs asento, mutta toimii. Pari sormea menee tonne etupenkin väliin ja varpaille ei täälläkään ole tilaa. Sanotaan hirveästi yli 180 senttiselle. Tää ei välttämättä enää kaikista mukavin tällaisella moodilla ole. Yksi miinus, minkä tälle autolle omistaja antoi, on se, että nämä turvavyösoljet ja turvavyösysteemit kuulemma karkailee täällä vähän ikävästi tonne penkin sisään aina välillä. Mutta ei ole kauhean suuri ongelma tietysti, sen kanssa pystyy elämään. Et kyllähän täällä nämä turvavyöt nyt kiinni saa halutessaan aika näppärästi, paitsi että toi jarru ottaa niin tehokkaasti kiinni, että mä oon liian sukkela tälle. Olikohan 2012 ihmiset jotenkin verkkasempia ja ei rykinyt näitä turvavöitä niin vauhilla, kun meikäläisen normiturvavyön laittovauhti oli liian nopea tälle. Tää luuli, että ollaan kolarissa. En tiedä, kommentoi alle, onko sun turvavyön kiristystahti nopeutunut viimeisen 12 vuoden aikana. Testataanpa sitten vielä, miten tänne taakse mahtuu 2 aikuista ton turvaistuimen kanssa. Noin. Meikäläinen tänne keskipenkille. Nyt ollaan niin tiiviisti kuin pystyy. Onneksi toinen aikuinen on isompi kuin minä. Kyllähän täällä nyt istuu, mutta en mä kauhean pitkää matkaa tekisi. Onko mukava sillä puolella? No, siedettävä, mutta lyhyelle matkalle. Joo, hyvä. Toimii siis myös
4+1 henkiselle perheelle. Ei ehkä kauhean pitkälle matkaa. Päiväkotiauton ja kauppakassin tärkeimpiä tehtäviä tietysti, että saat kuljetettua mahdollisimman hyvin kaikennäköistä tavaraa. Joten nyt katsotaan, mitä kaikkea tänne takakonttiin menee ja kuinka hyvin tämä tila on oikeasti hyödynnettävissä. Luukku luonnollisesti manuaalinen. Pieni miinus siitä, että tämä aukeaa aika matalalle. Tällainen keskimittainen jo pää osuu tohon, että älkää nyt ihan hirveän pitkät ainakaan suorinvartaloa tonne tulko, ettei kolise. Tavaratila on aika mielenkiintoisen muotoinen. Täällä on tämmönen iso syvennys ja sitten tässä takapenkkien takana on tämmönen boksi. Olisikohan täällä sitten akku tai jotain muuta elektroniikkaa. En tiedä, eikä sillä ole merkitystä tämän käytettävyyden kannalta. Takapenkit kaatuu 2 osassa. Eli saa täältä tämän pikkupalan nurin näin. Vaikka sulla olisi lastenistuin tuolla toisella puolella, niin oikein näppärästi skulaa näin. Ja 2 aikuistakin voisi mennä tuonne takapenkille ainakin semmoiselle matkalle, mitä tämän auton range on, niin että täällä kulkee vaikka toinen golfbagi messissä tai jotain muuta kätevää. Tai siis 3 ihmisen golfautoksihan tää toimisi ihan hyvin tälleen penkki kaadettuna. Mitään muuta kauhean ihmeellistä tästä kontista nyt ei tule mieleen. Kätevänä ominaisuutena saat tolleen turvavyöllä vetää ton penki ylös, kun tiedät mitä teet. Ruvetaanpa sitten lappaamaan tänne kaiken näköistä tavaraa sisään. Kauppakassin takakontti todelliseen tulikokeeseen. Aloitetaan täällä 50-litrasella putkikassilla, niin kuin tapoihin kuuluu. Paitsi että otetaan tällä kertaa vähän lisää kavereita avuksi. Tämmönen iso ruumalaukku. Ujutellaan se ensin tonne. Sitten kabiinilaukku. Sopii hyvinkin näppärästi tonne. Ja sen jälkeen 50 litran putkikassi. Noin, menee erittäin hyvin. Kyllä tällaiset siis perheen siirtäisi lentokentälle ainakin ihan näppärästi. Lapsiperheiden tärkein testi, lastenrattaat. Britax Smile 3 yhdistelmärattaat, ei mikään kaikista pienin. Kuinka näppärästi uppoo tänne. Ihan ei mahu tälleen tämmöiseen asentoon tänne. Kokeillaan joku toinenlainen viritys. Noin tosta pystyy ja sit vielä tää istuinosa mukaan. Noin. Hyvin näppärästi sujahtaa sinne. Vähän ehkä haastavat tilat jää tossa noin niinku muille puolille näiden kanssa. Hoitoreppuja ja semmoista toki ainakin sais tonne, mut kokeillaan vielä 50 litran putkikassilla ja kabiinimatkalaukulla, että saataisiko ne menee tänne rattaiden kanssa. Mahtaako mennä kiinni? Aika hilkulle jää. Testataan. Voi olla, että kamera ottaa kiinni. Noin. Helposti menee. Golfarien elintärkeiden kysymyksien äärellä. Sulla on driveri bagissa. Mahtuuko konttiin vai pitääkö ottaa puut pois? Tai kaataa takapenkit, mutta ei sitä me ei haluta tehdä. Katsotaan täällä. Tää on aika syvä. Joo. Vähän ujutellaan. No niin. Mahtuu, mutta mulla ainakin driveri jää tonne vähän makaamaan ton korotuksen päälle tuolla puolella. Eli se vääntää sitä vartta koko ajan. Tää vaatii golfkärryn, että sä voit kuljettaa täällä yhtä bagia. Jos laitat sen golfkärryn tonne alle, niin sit tää bagi mahtuu. Kyllä täällä menee ihan hyvin. Eikä väänny puumailat. Kokeillaan vielä toisinpäin, jos laittaisi nää puut tonne alas, niin mahtuisiko sitten? No, nyt lähti kaikki stagat karkuun. Joo. Jos pakkaat sen tälleen väärinpäin tänne, niin vaikka sulla ei olisi kärryä, niin se on ehkä vähän turvallisempi. Toi ei vaikuta vääntämään noit pitkiä mailoja niin pahasti. Kun mä olin pieni, mua kiehtoi aina hirveästi miltä tuntuu olla kauppakassi. Ja nyt mulle tarjoutui tilaisuus kokeilla se. Tänne 2012 Nissan Leafin takakonttiin mahtuu itse asiassa todella hyvin. Täällä on tämmönen syvennys, johon jalat mahtuu kivasti. Selkä mahtuu oikeastaan suoraksi näistä 78-senttisellä. Ja kaiken lisäksi täältä löytyy vielä tämmönen mahtava käsinoja, missä pystyy olla oikein rennosti. Tää kontti ei toki aukea mitenkään kauhean helposti täältä sisäpuolelta, että jos se jää tänne jumiin, niin voi käydä vähän nolosti. Toivottavasti mulla ei käy niin tässä kuvauksia aikana. Kaiken kaikkiaan tämmöiseen kököttämiseen ja kauppakasseiluun tää on erittäin näppärä. Tällä kun vetää jalat koukkuun, niin tänne mahtuisi melkein kaveri mukaan. Toki näissä tännikäisissä Nissan Leafeissä ainakaan ei taida olla semmoista ilmastointia, joka pysyisi kauhean pitkään päällä, että tälleen kesällä aika vietävän kuuma täällä tulee. Älkää lukitko itseänne tänne takakonttiin. Tänne sisään tulo ja täältä nouseminen on myös helppoa, että tässä on tämmönen koroke, mutta kivasti pääsee
tolla tavalla pomppaamaan sieltä ketteränä kaverina. No niin, sitten hallintalaitteiden ja infotainmentin pariin. Ensimmäisenä huomio kiinnittyy siihen, että tämä auto on tosiaan valmistettu 2012. Ja tää on ehkä yksi futuristisimmista ohjaamodesigneista, missä mä oon ollut. Kattokaapa nyt. Täällä edes on tämmönen toinen pikkunäyttö, melkein kuin hudi, mutta ei ihan. Sieltä näkyy mikä sun vauhti on, paljonko kello on ja että ulkona on 22 astetta lämmintä. Toi aurinko on ihan polttavan kuuma. Sen lisäksi täällä tää toinen mittaristo. Täältä sä näet muun muassa akun varaustason ja nykyisen kunnon. Miettikää. 12 vuotta sitten Nissan on tajunnut, että autoon voi laittaa semmoisen ominaisuuden, joka näyttää kuinka paljon sun akun maksimikapasiteetista on jäljellä. Ei se mikä on sun sähköinen kantama nyt, vaan se miten kulunut se akku on. Ja 12 vuodessa tämän auton akku on kulunut vain 2 palkkia 12. Lisäksi täältä näkyy tietysti, että tällä autolla on ajettu 150 000 kilometriä yhdellä akulla ja kaiken näköistä muuta hyödyllistä, kuten kulutuslukemat. Infotainmentissa on klassikot, radiot, CD-soittimet, älkää kysykö missä se CD-soitin on, en tiedä. Ei, täältä se tulee. Jösses, kattokaa. Siellä on CD-soitin tämmöisen luukun takana. En edes muista milloin viimeksi olisi ollut näin hienosti liikkuva vehje. Se olo tässä autossa on, kun sä olisit Tron-leffassa. Tosi futuristinen, mutta ehkä silleen pikkasen vanhahtavalla twistillä. Kun tykkäät kuunnella autossa musiikkia ja ladata puhelinta, niin täältä löytyy USB-A-pistoke, 3,5 millin stereoplugi, jos sun puhelimessa sattuu olemaan vielä mahdollisuus siihen. Ja totta kai 12 voltin virtalähtö täällä, niin saat vaikka ja mitä virtaa sieltä. Helppokäyttöinen automaattivaihteisto ja vakionopeinen säätimet ynnä muut täällä. On muuten myös Bluetooth tuolla pölyn alla. Eli kyllä varmaan saa myös Bluetoothin langattomasti kuunneltua musiikkia. No niin, ja sitten ei muuta kuin tärkeimpään osioon, eli ajo-osioon. Mä meinasin, että mä näytän teille, miten tää auton sisäänrakennettu navigaattori toimii, mutta se oli sen verran hidas ja takkunen, erityisesti se navigointikohteen syöttö, että mä jätän sen nyt välistä, mutta tästä sä voit ainakin katsoa, että missä päin maailmaa sä liikut. Ensituntuma tähän autoon on se, että tää on todella ketterä ja että tää ohjaus on hyvin mukava ja kevyt, jolloin voisi hyvin kuvitella, että jos tätä käyttää semmoisena kauppakassina, kaupunkiautona tai lapsiperheen kakkosautona vaikkapa, niin on kyllä todella näppärä tilassa, kun tilassa pyöritellään. Ja taskuparkkiinkin saa ihan varmasti ilman sen isompia venkslailuja. Mitään kauhean voimakasta energian talteenottoa tässä autossa ei ole, eli kun tonne jarruun ei koske, niin aika vapaasti rullailee menemään. On siis mielestäni ajotuntuma käytännössä samanlainen kuin mikä noissa polttomoottoriautoissa tyypillisesti on. Kevyt moottorijarrutuksen henkinen korkeintaan. Käydäänpä pikkasen tässä isommalla tiellä sitten testailemassa, että miten tää 12 vuotta vanha sähköauto lähtee. Tässä on 80 kilowattinen moottori, jolla nyt ei ihan ensimmäisenä pitäisi jäädä jalkoihin. Mä veikkaan, että esimerkiksi se mun mainitsema, mutta ei koeajama E2008 pösö, minkä kiihtyvyyttä mollasin, niin jää kyllä tälle ihan jalkoihin. Kyllä näppärästi tulee tänne 80 sekaan. Katsotaan sitten, miten tää vakionopeuden säädin täällä toimii tuolta. Se pitää varmaan jostain nappulasta laittaa ensin päälle. Ei, limit, set, cruise, noin. Vakkari päälle. Hyvin rullailee, mistä sen näkee, että mihin nopeuteen tää on säädetty. Katsotaan, tulisiko eteen joku, että saataisiin kokeiltua, onko tää adaptiivinen tää vakionopeuden säädin. Mun vahva veikkaus on, että tässä ei ole adaptiivista vakionopeuden säädintä, vaan itse pitää katsoa, ettei mene kaverin perästä sisään. Rekka päätti lähteä ajaa yli ajoneuvon sallittua nopeutta, niin enhän mä saa sitä kiinni, kun minä en ylinopeutta lähde näillä autoilla ajelemaan. Tämmöisen keskivertokuskin näkökulmasta mä sanoisin kyllä, että tää on oikein mukava auto ajaa. En huomaa mitään kauhean suurta miinuspuolta, kun vertailee noihin vähän uudempiinkin autoihin, milloin on tullut ajettua. Semmonen hauska pieni sähköinen ininä tästä kuuluu, et en tiedä, olisiko Nissan sit halunnut laittaa tähän semmoisen selkeän sähköautofiiliksen. Nyt päästään kokeilemaan, että vakionopeuden säätimen kanssa, että onko adaptiivinen vai ei. Ei pidä kyllä minkään valtakunnan turvaväliä, eli tässä on ihan perinteinen vakionopeuden säädin. Kuskin vastuulle jää katsoa, ettei mennä perästä sisään, ja sehän sopii. Tää on muutenkin selkeästi semmonen ajajan auto. Tässä ei mitään turhia avustimia ole. Tuolta päästään oikein näppärästi ajamaan ton sulkuviivan päälle ja auto ei tuupi yhtään minnekään. Et jos susta tuntuu, että on todella suuri vääryys, että EU määrää autoihin nykyään kaiken näköisiä kaistavahteja ynnä muita piipityksiä, hälytyksiä ja ohjureita, niin osta tämä auto. Tässä ei niitä ole. Tai siis ei tää kyseinen yksilö ole myynnissä, mutta osta tällainen auto.